Tervetuloa tänne Ponssen juhliin. 45 vuotta on täynnä ja avoimet ovet ovat tänään täällä vieremällä. Reilut 2000 vierasta on jo käynyt täällä tehtaalla tässä iltapäivän aikana ja lisää on tulossa koko ajan. Mahtavaa tunnelmaa siivittää se, että tuo aurinko on vihdoinkin päässyt tuolta tulemaan ja lämpöä riittää. Ei tätäkin vähän se, mutta niin sanoisin, että se oli sen aikaisesta koneesta se paras. Voimakas kuorma ja oli. Ja tietenkin se vaati kuski, että se jotakin osaa tehdä sille. Onhan siinä kehitystä todella tapahtunut. Että täytyy olla pelisilmiä insinööreille, jotka tekee tuommoisia. Ja osaa ja älyä. Se ei joka ukolta tapaa. Paljonko olettuja mennyt tänään? No aika paljon on mennyt, että meillä oli 58 litraa maitoa ja sitten kun jauhot lisätään, että varmaan likemmäksi 100 litraa. Se oli kuusipyöräinen Erko, se mitä mä viikko sitten ajoin. Sitä oli ihan hyvä aihe. Juu, minä ajattelin, rupeen ostaa jonkun ponssen ja sitä rupeaa ajaa. Antti Sääsä ja 14 vuotta ja käyn, eli ohjastan noita niin kuin vieraita käyttämään simulaattoria. No Juha kerran kysyi, että haluanko minä tulla kokeilemaan tätä ja minä sitten tulin ja olisiko siitä joku 4 vuotta sitten, niin sitten sitä käynyt aina iltaisella kokeilemassa vähän sen ja sitä kautta oppinut. Minä 7 vuotiaista lähti jo ajokoneetta ajanut ja it's a very nice here factory, and we come from Germany and see the Ponssen factory in the today. Vieremällä syntyneenä, niin hienoltahan se tuntuu, että tämmöinen tehas on menestynyt. Se on kehittynyt tähän 45 vuoteen, kun minä olen nähnyt, kun ensimmäistä Ponssen rakenti Eemeria vaihdaskaakotussa tuolla puolen tietä. Joo. Niin on se valtava kehitys ollut, mitä on tapahtunut. Niin. Niin. Ja toivotaan, että tämä kehitys tulee jatkumaan. Kaikkea hyvää Ponssella. Kiitos. Kiitos.